pikkunen poika tässä, niin se on Ville Vihasena. Ja se on Aimo Tukiaisen lapsenlapsi. Ja Aimo Tukiainen viimeisinä vuosina paljon kuvasi omaa perhettänsä ja Villeä tietenkin. No, kyllä sen vesi tulee. Ja tässä on hyvä esimerkki siitä sitten, kun Ville on vähän pettynyt, mitä siellä housussa ehkä on. Ja tuolla hyllyllä löytyy sitten lisää Aimon ihmistutkelmia. Ja siellä löytyykin sitten nuo nimetkin, että kuka on kukin. Annikki, kolmas pää tuossa, on siis Aimo Tukiaisen rouva. Hän on edelleen keskuudessamme, iäkäs rouva toki, ja muitakin kasvotutkelmia tässä. Ja pienoismalleja myös sitten tästä kenkälinnusta, mikä löytyy tuosta Purnun laululavan läheisyydestä. Ja tuo valkoinen parrakas miehenpää on Kristuksen pää, ja se on yksityiskohta Sallan kirkon alttaririeliefistä, minkä Aimo Tukiainen teki. Ja tämä miehen kasvot on Aimon taidemaalariystävän kasvot, ja niissä on hyvin tämmöinen rauhallisen, kärsivä, voipunut ilme, ja tämä ilme on tallennettu kuuleman mukaan ystävältä aamutuimaan krapulaan hetkellä. Ja lisää yksityiskohtia pienoismallia löytyy muun muassa teos, mikä on täydessä koossa tuolla Purnun rantaviivalla, on liikevoittoteos vuodelta 1953. Aimo Tukiainen voitti tämän kilpailun, mikä koski Helsingin kauppakorkeakoulun pihan veistoskilpailua. Ja siinä 2 tiiraa kilpailevat yhteisestä saaliista. Tämä on tilanne, mikä näkyy joka kesä lähes päivittäin täällä Purnun ruohikon tuntumassa. Varmasti inspiraatio on tullut Aimolle tästä suoraan Purnun lintujen elämästä. Sitten ihan veistos, mistä kannattaa ehdottomasti puhua, kun on Aimo Tukiaisesta kysymys, on tämä ja Suomen veistosikoniksi muodostunut Mannerheimin ratsastaja patsas. Tässä on, ennen kuin mitään näinkään isoa monumentaista veistosta voidaan tehdä, siinä on monta eri työskentelyvaihetta, ja tässä on eräs tutkelma ja työskentelypruju, jos sanotaan näin, sitten tästä Mannerheimin ratsastajapatsasta, mikä sijaitsee Helsingissä Kiasman vieressä. Ja Aimo Tukiainen todella paljon työnsä aikana opiskeli anatomiaa, eläimen ja hevosen tutkimuksia, kuten tässä löytyy hyviä esimerkkejä, muun muassa miten askeltaa hevonen. Ja tässä Aimo Tukiaisen veistos Pyllynpesiä, missä oikein tällainen kodikkaasti ja luonnollisesti kuvataan sitä perheenäidin arkea. Tämä voisi hyvinkin tapahtua saunailtana.